Onko sinulla lomakkeita tai muita vastaavia tiedostoja, johon liität aina samat oppilaiden nimet ja muut vastaavanlaiset tiedot? Haluaisit ehkä yksinkertaistaa tätä. Tämän voi tehdä postitukset toiminnolla. Aloita tällä tavalla. Katso ensin kaikki mahdolliset kentät, eli mitä tulet näihin aukkoihin täyttämään. Näitä kutsutaan tässä kentiksi. Luo sitten Excel-taulukko. Aloita ensimmäisellä rivillä ja luo otsikot. Täytä sitten sarakkeet oppilaiden tiedoilla tai jollakin muulla, mitä haluat tässä käyttää. Huomaat tässä, että nollalla alkavat numerosarjat muuttuvat ja nolla poistuu, koska tämä tulkitaan Excelissä numeroksi. Mutta tämän voit muutella, eli valitse koko sarake ja valitse teksti. Ja nyt nolla pysyy tässä numerosarjassa. Tallenna. Ja yleensä nämä tallennetaan My Data Sources -paikkaan, mutta voi tietysti käyttää jotain muutakin sijaintia. Mene sen jälkeen lomakkeeseen ja valitse vastaanottajat. Ja käytä aiemmin luotua taulukkoa. Tässä minulla on tämä testitaulukko. Nyt voin selata näitä yhdistämiskenttiä. Ja tässä lukee nämä samat kentät, mitä minulla on Excelissä. Henkilötiedot kohtaan lisään etunimen, välilyönnin ja sukunimen. Ja tähän lisään sähköpostin ja pikaviestin. Ja näin jatkat, kunnes koko lomake on täytetty. Voit samassa Word-tiedostossa liittää jonkun toisen lomakkeen. Ja näin sä saat kaikki lomakkeet yhteen ja samaan tiedostoon. Nyt voi sitten esikatsella. Ja tästä näen ensimmäisen henkilön, joka minulla on Excel-taulukossa. Ja tästä siirryn sitten seuraavalle. Kun haluan luoda uusia lomakkeita, joko tulostamista tai lähettämistä varten, valitsen viimeistele yhdistäminen. Ja tästä voin valita, minkä näistä oppilaista haluan saada lomakkeisiin. Ja tämä oli nyt toinen, ja tähän tuli Jaska Jokunen. Ja tämä on nyt normaali itsenäinen Word-tiedosto, ja tätä voin nyt tulostaa.